Terve tätä Kainuun korvista. Mä oon täällä Kukkopurolla vähän kuvailemassa tätä, että tänään on maanantai ja 16 päivä ja kello taittaa olla siinä kohta 10:30. Kahtelette tätä kukkolampia, että miten tämä on ja kun se tämä virusongelmakin nyt on, niin katsotaan, että tuolla on sitten toinen puoli Kukkopurosta ja kukkolampi on tuolla taustalla. Kattele, että milloinkohan se rupeaa sulamaan, että siltä voisi ahvenia soa ja jonkun haumeni. Kun tässähän näyttää nyt olevan, että se on tarpeen kaikki mitä tältä luonnosta saa. Että miksi tämä maailma nyt menee? Tuo on viime yönä on satanut merestä kaunista lunta valkoista. Ja tunnustaa, että ilmastokin olisi niin kuin puhtaampi nyt, että kun lentoliikenne on 90% on lopetettu. Että tällä tavalla, kun se tämä nyt pitää tätä maailmaa ruveta ilmastoa suojelemaan. Että luonto teki tämmöisen tepposen, tämmöisen virussysteemin. Jo on kumma, että usko, että meidän ottaa tuhota koko maailman. Joo, täällä sitä olla Kainuun korvessa. Kovien näköisiä ne on nämä purot, että taisin äsken sanoa, että mutta joo, tämmöistä tänään maanantaina, että katsellaan se, mitä huomenna tapahtuu. Että palataan huomenna asiaan sitten. Kiitoksia.